Miksi organisaatiossa kannattaisi olla mentoriohjelma? Todella hyvä kysymys, vai mitä? Yes. No, jos ajatellaan se, että me ollaan totuttu ehkä enemmän johtamaan osaamista, ja uskallan väittää, että nyt tulevaisuudessa tärkeämpää on oppimisen johtaminen. Ja yksi maailman paras keino kehittää oppimisen johtamista on rakentaa organisaation sisäinen mentorointiohjelma. Siellä sitä pääsee treenaamaan. Ja vielä sen kaltainen mentorointiohjelma, että se oikeasti on tarjolla kaikille, eikä niin, että vain avainhenkilöille tai vain tietylle porukalle, vaan se, että mentorointia pystyy toteuttamaan mentori ja mentoroitavan roolissa kuka tahansa. Kyllä. Että se ei ole enää tämmöiseen tietotaitoon sidottua toimintaa.